Moro, se on Lukas täällä. Täällä on vähän pimeä. Kattokas. No niin. Tänään me taas pidetään valituksia. No niin. Tässä huomaatte minun hienon pelituolini. Se nyt hieno on. Tää sinnekin ihan mukavasti saa lanitettua. Aina. No joo, jos Tieto. Ja kattokaa, mä teleporttaan. Kattokaa. Joo, nyt mä oon täällä. Jotkas. Hetki. Meillä on tosi iso perä. Kattokas nyt. Missäs on? Siinä on tuota. No voi jumalauta. Täällä on. Kattokas vähän. Panokset. Tää näköjään. Vittu. Se oli. On se jäätöstä. Noniin. Mitäs? Ai niin. Ai. Kyllä tasa. Mä viittaan potaan. Mä viittaan. No niin, se taas se video tässä. Se oli Lukas täällä. Moi.